tilaa nyt. Siellä on tilaa. Siellä on tilaa. Näin. Pallo alle, katso pallo perin seuraavassa, jostain noin ylös. Lähtää hakemaan josta kunnolta ratkaisu. Pystikö lähtee topparin kautta? Se on hyvä. Merkki iske vaan. Eteenpäin! Thank you.
pakko laittaa tätä kummatta ihan hyvä. Tuli rauhassa, osti Nettun polttaa. Jan, ylös. Let's go.
Oh!
Ei ole.